vuoden kulttuurityö, eli meillä on aina maaliskuussa on Karvia laulaa ja soi, jossa tänä vuonna oli noin 10 erilaista konserttia ja muuta musiikkitapahtumaa. Ja siinä on mukana siis sekä yhdistyksiä että yrityksiä, kuntaa ja kolmatta sektoria. Ja siellä oli, osallistujamäärä oli tänä vuonna semmoinen 1500 henkeä. Sitten se seuraava kivijalka tulee meidän harrastajateatteritoiminnasta. Siellä on Karvian nuorisoseuran näyttelijät, siellä on Karvian teatteriyhdistyksen kesäteatteritoiminta ja talviteatteritoiminta. Ja siinä pyörii hyvin paljon yleisöä ja yleisöä jo Karvian ulkopuoleltakin. Sitten se kolmas kivijalka on Karvia-päivät kesällä, jotka järjestää Karvian yrittäjät. Siinä on järjestäjinä voi olla jopa 30-50 erilaista yhteisöä, yritystä, yksityistä, yhdistystä, kuntaa. Täällä ei ole mitään merkitystä niin kuin sillä, että ketä sä edustat. Esimerkiksi joissain kunnassa yritykset on jätetty niin kuin omaan rauhaansa, mutta näin pienessä kunnassa meidän kaikkien pitää tehdä jotakin, jos meinataan saada jotain aikaiseksi. Ja sitten se neljäs kivijalka tulee sieltä Villin kansan viikosta, joissa meillä on 30-50 eri järjestäjää ja yleisömäärät vaihtelee 6000 ja 10 000 hengen väliltä. Ja siellä on sitten kaikkea mahdollista, teatteria, päivällisiä, tansseja, diskoja, näyttelyjä, ruokailuja, konsertteja ja niitä nyt järjestää sitten. Se on ihan vapaa foorumi, että kuka tahansa karvialainen voi siellä järjestää, joko yksityinen tai jonkun ryhmän edustaja tapahtumia. Ja siinä on sitten, niissä on yksi sellainen yhteinen tekijä, että kunta maksaa tiedotustoiminnan. Eli kunta kokoaa siitä Villin kansan viikosta ohjelman ja kunta painottaa sen kirjapainossa, maksaa sen ja maksaa myös postimaksut, että se menee noin 4000 talouteen. Eli siinä myös Karviaa markkinoidaan kunnan ulkopuolelle. Ja sama on tässä Karvia laulaa ja soi-ohjelmassa. Kunta maksaa sen, maksaa postimaksut ja muut ja se menee suunnilleen se sama 4000 taloutta Karviasta ja tästä ympäriltä Karvia, Honkajoki ja sitten näitä meitä ympäröivät muiden kaupunkien kylät. Näihin se rakentuu ja sitten meillä on pienempiä kaikkia Kyrönkankaan pelimannipäivää, kotiseutujuhlaa, rantakala-iltaa, Karvian matkailuyhdistyksen tapahtumia. Sitten meillä on Annen taidekahvila, Anne-Mattilan taidekahvila, joka periaatteessa on yritys, mutta se on jo aika lähellä kolmatta sektoria. Sitten meillä on tämmöinen ratsastustalli, Rajakallion ratsastustalli, joka on Karhes ry, eli se on rekisteröity yhdistys. Eli täällä alkaa olla aika paljon myös sellaisia kolmannen sektorin toimijoita, jotka on yrityksen ja yhdistyksen välimuotoja täällä meidän vahvan yhdistyskentin seassa. Ja sitten semmoisia, mitä vielä tehdään Kökällä tai jo tehty, mä puhun vaan näistä uusimmista rakennuksista, en mene sitten, että meillähän on paljon seuraintaloja, metsästysseurojen majoja, joita pitää yllä erilaiset yhdistykset, mutta nämä uusimmat rakennukset, niin kuin haluaisin muistuttaa, että Koillis-Karvian metsästysseura rakensi Tervatuvan, se on semmoinen luksusmökki tuolla Karvian kylässä ja sitäkin saa vuokrata ja vuokrataan tosi paljon käyttöön, se valmistui 2010 ja nyt sitten tuon Marjasuon kylä on herännyt henkiin uudestaan ja he rakentavat Marjasyön kylään harrastetilaa. Ja sitten meillä tietysti on tuossa keskellä kylää on nuorisoseurantalo Sampola, jota Karvian nuorisoseura ylläpitää. Ja sitten joskus 2000-luvun alusta 2001 kunta luovutti semmoinen Villelän rivitalon 3 yhdistykselle harrastetilaksi. Koska sitä ei enää voinut käyttää asuntokäyttöön, niin sen sai Karvian soittokunta, Karvian kansanmusiikkiyhdistys ja Karvian teatteriyhdistys sai sen harrastustilaksi. Ja se on tosi monia asioita palvelut. Se on tuolla sijaitsee ihan aika lähellä kunnan keskustaa Kirkkojärven rannassa. Ja sitten mä vähän muistutan, mitä kaikkia me ollaan saatu siis huomionosoituksia myös niin kuin valtakunnan tasolta. Vuosi 1995 Suomen nuorisoseuran liitto nimesi Karvian nuorisoseuran valtakunnalliseksi vuoden nuorisoseuraksi. Ja sitten meillä on ollut kerran ainakin valtakunnallinen vuoden kylä
korjatkaa jos sanon väärin, niin se oli Tuulen kylätoimikunta. Olenko oikeassa? Suomijärvi ja Tuuli, no ihan vierekkäin. Se oli Suomijärven kylätoimikunta, joka nimettiin valtakunnalliseksi vuoden kyläksi. Ja sitten tämmöisiä niin Satakunnan alueen vuoden kyliä meillä on ollut useammankin kerran. Sitten meillä on tullut tällaisia Satakunnan vuoden nuorititteleitä. On tullut Kulovalakia kansanmusiikkiyhtyeelle 2011. Ja lisäksi Timo Pukkila on saanut erikseen tämmöisen Satakunnan vuoden nuoritittelin. Mä en muista sitä vuotta, mutta muistaako Esa? 96. 96, no niin se oli. Timo Pukkila tuli silloin. Ja sitten 2005 niin Vapaa-ajanlautakuntakin on saanut yhden huomionosoituksen. Satakunnan taidetoimikunta on nimennyt meidät niin Satakunnan kulttuuritekokunnaksi. Ja Vapaa-ajanlautakunta sai sen nimenomaan tästä Villikansan viikosta. Sitten sellainen, mikä meille tuli tästä voi jäädä jotain tärkeitä pois, mutta 2015 me saatiin sitten, täällä kävi Leena Koivula, niin hänet nimettiin valtakunnalliseksi vuoden harrastajateatteriohjaajaksi, joka kävi ja ohjasi tässä Taidot ja Reinot -ryhmää. Se oli 2015. Ja sitten sellaisia niin kuin minun mielestäni merkittäviä asioita, mitä ollaan toteutettu teatteripuolella, on vuosi 1996, jolloin Karvian kunta vietti 130-vuotisjuhlavuottaan, niin silloin Panu Rajala kirjoitti meille Kaarihalli taivaaseen -näytelmän, ja se toteutettiin tuolla vanhassa salissa, kun tätä uutta ei vielä ollut, ja sinne rakennettiin nouseva katsomo ensimmäistä kertaa Karvian kunnassa johonkin sisätilaan, ja ensimmäistä kertaa silloin 1996 se teatteriesitys toteutettiin ammattiteatterin tavoin, eli meillä oli lavasteet, meillä oli ääni- ja valotekniikka, meillä oli puvut ja ihan kaikki toteutettiin siis niin kuin ammattiteatterissa. Se on semmoinen merkittävä paalu mun mielestä. Sitten tällaisia tunnetuita henkilöitä, jotka on lähtenyt kulttuuripuolelle Karviasta. Sanna Stellan, näyttelijä, juontaja, Pasi Heikura, radiomies, alivaltiosihteerin jäsen ja tulee pitämään meille sitten juhlapuheen 150-vuotisjuhlaan. Hannes Heikura, hänen veljensä, valokuvaaja, Freelancer valokuvaaja Helsingin Sanomista, on nyt edesmennyt jo. Vanhalta ajalta kirjailija Tyyni Tuulio on täältä lähtenyt, oli kirkkoherran tytär. Kirkkoherra minusta oli Haapan ja Tyyni Tuulio oli hänen tyttärensä. Juha Seppälä, kirjailija, asuu Porissa, on syntynyt täällä. Ja sitten tietenkin Mattilan iskelmäsisarukset. Anne Mattila, Anniina Mattila, Anneli Mattila ja Anitta Mattila. Ja heillä Anne Mattila on sitten perustanut sen, joka toimii sitten kesällä. Se on hieno paikka, se Annen taidekahvila. Nämä ottaa yleensä huhtikuun alusta ja lopettaa siellä syyskuun loppupuolella. Että se on tämmöinen kesäaikainen palvelu. Sitten mitä meillä on tulossa kunnan juhlavuoden merkeissä, tehdään dokumenttielokuvaa Karviasta. Sitä on tekemästä Raimo Salo ja Esa Sironen, ja he ovat kuvanneet jo monenlaista menneisyyttä ja tehneet haastatteluja. Se varmaan valmistuu vasta lopullisesti 2017, ja sen kunta maksaa sen tekemisen. 18 000. Ja sitten meillä on jopa täällä oma jalokivi, saraitti, jota ei todellakaan ole niinku hyödynnetty mun mielestä. Se on mustan harmaa kaunis kivi, ja meidän kultaseppä Hakanen totesi, että se on vähän liian ehkä pehmeä koruksi, mutta sellainenkin meillä täällä on. Joo. Eikä siinä nyt ollut niinku vähän tältä pinnalta hipastu. Siis, ja sitten meillähän on järjestökenttä on täällä niinku valtaisa. Ja sitten meillä myös sponsoroimaan lähtee yritykset aika usein, kun niitä vaan pyytää. Siellä on myös Lions Clubin edustajat istuu siellä. Lions Club lähtee usein tukemaan meitä ja meidän tapahtumia. Ja sitten tietysti tärkeät kulttuuripuolella on kansalaisopistotoiminta, jota hoitaa Petäjäopisto, kuvataiteen perusopetus, joka on myös Petäjäopistosta, ja Kankaanpään musiikkiopisto, joka toimii musiikkiopiston puolella. Ja pyydän anteeksi, jos joku jäi pois. Kiitos, hei!